Yo, what's up? It's your boy Mauton ja James Sight tässä mun vieressä. What up? What's up, man? James ei ollut hetkeä meitsin videoilla, mut tänään me tehdään uusi video, eli we're gonna be reacting to some songs. Finnish rappers. Finnish rap. Ihan ensimmäisenä mä haluan sanoa, että Jamesilt tippu Spotifyhin biisi. Me kuunnellaan pieni pätkä tästä biisistä tässä näin, ja sen jälkeen siirrytään näihin. Jos haluat lisää tällaisia, missä James on messis, pistä peukku pystyy, koitetaan saada tälle videolle 3333 likee, okei. Okay. Muista videon jälkeen kommentoida, mikä näistä biiseistä olisi sun mielestä paras, ja mitä mieltä sä oot Jamesin uudesta biisistä. Get it, man. Let's get it. Eli ensimmäisenä tää Jamesin uusi biisi, Skiddy traileri, katsotaan siitä. X-Men, yeah, do that, bro. Your bitch, now you a X-Men, yeah, I love that hoe. Hit her from the back and back, she fall like dominoes. Uno, dos, tres, tell these bitches adios. I don't really know. I like that song. Hitti. Ihan hit. Just näin. On song, hitti, hitti. Käykää ottaa se haltuun nyt. Mä linkin nyt tai oikeesti. Tää videon jälkeen, okei? Okay? Likainen Etelä, MC Rambo on täällä. I have no idea. MC Rambo is here. Tää on some gangster shit, though. Uuden alku. Tun täs lempiverkkareissa ei oo mitään kiiret minnekään. Ja hajuverkkareissa on sama, et olisin okay, istunut pilven päällä. Mut en ole pihistänyt pilven tää. On vaan paukut, ei ole mitään hirvet päällä. Ei oo kaapis murrakoi, mut mulla on pari hirven päällä. Tääkin rapot tänis pyörii, niin sua yeah, tässä kyysääkin. Riimi tarttuu ärtyvästi päähän niinku syyläkin. Pysy manalla, niin sä voit kutsua mua myyräksi. Muut vaan jauhaa, eikä tiedä mistään mitään. Pari päätä väliin kiinni pitää, koska sun käten ei jää kiinni mitään. Siis mitään. Eihän tuota muuten veitsikehän tuoda. Muuten et itte tavaroita kerää tuolta. Eikä susta ole täällä enää huolta. Rinnan haluu veteraani tarra. Aino tapa elää vapaana on asu sillan alla. What you think? Yo, straight up, his voice, that shit tight. It's clean. His flow, that shit even tighter. And three, he matches the beat. This shit dope. I ain't even gonna lie, this shit dope. Mulla ei ollut mitään odotuksia. Mä en oo kuunnellu siis MC Ramboa Likasta Etelää ollenkaan. Ei ollut midi-odotuksia, mut okei, yllätti todella, todella positiivisesti. Kyllä mä sanon 9/10. Okei, Ulla-Maija. Raidaan ku tuksu on biisi nyt. He got a good flow. Yeah. This guy is cold. He's talking his shit. Alright, first of all, the energy is dope. Yeah. Super high energy. His voice is crazy. It's got a super high vibe. That shit turn up. I fuck with that. Just because I don't really listen to the like the super loud high music as much, I'll give it a 7, but that shit is solid. Flow sairas oikein Ulla-Maija osaa rap. Ja kyllä mä sanon 7/10, en itse kuuntele ton tyylistä musaa, liian ehkä vähän tollasta tykitystä. Solidi, solidi. Ja seuraavaksi meillä on meidän own homeboy Hussa from FTI Records. Gang gang veli. Tässä välissä käykää seuraa Jamesin IG, James Sight 1. James Sight 1. 10K. Hussa made in Italy remix. By the way, if you guys don't know Hussa, you are lacking. That's a fact. Henkilökohtaisesti mä oon kuullut biisin. Mun mielestä tää biisi on parempi kuin alkuperänä. Meni sairaan käyvät messissä. Mitä viitti turipelejä ja mä kerron niinku asiat on. Ja vaan asiat on, etkä ohun tils kenessä. Siksi mulla täällä nyt asia on. Ja valita joo, valittakaa. Limbo on niin rimattu valittamaan. Mut ei siihen hirveesti tää tarvita kapolta. Jäbätä litasta karista vaan. Jee, yeah, suora, öles, pull up, skene. Me murhata pelet ja kurvata eteen. Ja nyt ootte pulossa hefe. Sä koin vaan kumenta tänne, komenta kaiken näin. Jäbät aletta, mut ei tietä lollakaan mitä ovella sovella. Kota mä oon sun ovella, kun mä tapaskan kovera. Sairaan käyvät nyt koleen, kun näin. Ja vätän tippu nyt vitun nopeutas konista. Menin sairaan käyvät messissä tässä. Pull-up-skeleet tippuu blehat lehdokselta. That's it. Se oli scene, bro. Mä sanon, sen takia, kun ei ollut oma biisi, 9/10. Muuten Hussa vetää kovaa. Mä sanon, Hussa tykittää kovaa. Hussa on hyvä flow, osaa laulaa, osaa räppää eri tyyleillä. Pystyy räppää mihin vaan biittiin. 9/10. I was just gonna say, I'm gonna be biased. 9/10 for me. Täällä tuli tällainen ehdotus viime videon kommenteissa, kun Snäfä kaikesta huolimatta part 2 feat MC Rambo at Evo. Kaikesta huolimatta remix.
mulla on kyllä outo tapa osoittaa kiitosta. Soittakaa ne vittun kytät, ei vois vähempää kiinnostaa. Syy käytökseeni löytyy tästä yhteiskunnasta. Erimielisyyksiä melkein jokaisesta suunnasta. Ihmettele, miksi et lakkaa ihailemasta. Uhri tietää kyllä kaikesta huolimatta. Mulla on hyvä olo, vaikka on kadun juonimassa. Kello tikittää ja takan on jo puoli matka. Perunat kuorimatta, kun ei oo äiti kuorimassa. Arki on tyhji hylsy ja pari juttuja. Kierrä korkki viinejä, rentulle ruusuja. Kussikalja romaneita, reikäsis taskus. Huolikuntosista aamusemi nousuja laskuis. Missä luotot on nollissa nopeest? Omatunto naivitili, ootte rattakore. Itsemurha yksiöissä lumisatteista diskoo. Kun ulosotto mies rakastuu irtaimistoon. I think a solid 7 out of 10. Yeah, summer agree. Song. This MC Rambo guy is dope as well. I like his voice, but this whole song, it was solid. Flow was good, chorus was nice, and it all matched. I should go hot. I think it was good. 7 out of 10. Yeah. Kaikki käy kuuntelemaan ton biisin nyt. Ja jättäkää kommentteja, mikä oli paras noista. Käykää tilaa se Jamesin kanava, minne se biisi droppas. Yes, ja nähdään taas ensi videon parissa. Se oli Mauton ja James. Peace.